28. 28. U hotelu. Pritužbe. Hotellissa. Valitukset. Tuš ne radi. Suihku ei toimi. Nema tople vode. Ei tule lämmintä vettä. Možete li to dati na popravku? Pystyttekö korjauttamaan tämän? Nema telefona u sobi. Huoneessa ei ole puhelinta. Nema televizora u sobi. Huoneessa ei ole televisiota. Soba nema terasu. Huoneessa ei ole parveketta. Soba je prebučna. Huone on liian kova ääninen. Soba je premalena. Huone on liian pieni. Soba je pretamna. Huone on liian pimeä. Grijanje ne radi. Lämmitys ei toimi. Klima uređaj ne radi. Ilmastointi ei toimi. Televizor je pokvaren. Televisio on epäkunnossa. To mi se ne sviđa. En pidä tästä. To mi je preskupo. Tämä on minulle liian kallis. Imate li nešto jeftinije? Onko teillä mitään halvempaa? Ima li ovdje u blizini smještaj za mladež? Onko tässä lähellä retkeilymajaa? Ima li ovdje u blizini prenoćište? Onko tässä lähellä matkakotia? Ima li ovdje u blizini restoran? Onko tässä lähellä ravintolaa?